Gringo Bandit Taco Challenge, Suomen finaali on nyt käyty ja Suomen mestari, helppo hymyillä, Jesse Pynnönen. Voiko helposti hymyillä nyt? Voi kyllä aika helposti hymyillä, että en pystynyt vetämään itseäni läheskään täyteen, että on se nopeasti syöminen ihan eri asia kuin paljon syöminen. Niin, sulla oli tavoitteet kuitenkin vetää tähän niin kuin uudet ennätyslukemat ihan isosti, mutta toisaalta hei, mestaruus, se oli nyt kuitenkin se tärkein. Mutta mikä tässä, menikö valmistautumisessa joku vai mikä siinä oli tänään sen verran vaikeampaa? Ei, kyllä se kuntopiikki pitäisi olla nyt aika kova, mutta ei vaan osaa syödä nopeasti, että sitä harjoitellaan sitten ennen Amerikkaa lähtöä kovasti. Niin, kuitenkaan sä et ole lajia harrastanut kuitenkaan niin pitkään, että onko sulla nyt sitten 2 tällaista ihan varsinaista kilpailua vaan takana, vaikka omatoimisesti ootkin harrastanut? Joo, ainoastaan omatoimisesti ja ravintolahaasteet käynyt aika paljon syömässä, mutta ne on ihan eri asia kuitenkin kuin täällä nopeasti syöminen sitten. Minkälainen oli toi kisa kaiken kaikkiaan? Siis tunnelma oli ainakin aika hyvä. Porukkaa oliko pipoa tuolla pakkahuoneella? Joo, oli kyllä tosi hyvä tunnelma oikeasti, että ei olisi parempaa voinut toivoa. Ja sitten sai sen oman porukalta tuolta Heinolasta, että olikohan lähemmäs 15 henkeä Heinolasta vielä kannustaa mua, niin kyllä se oli helvetin hauskaa. Niin, ja voitto kuitenkin nyt lohkes 12 takon erolla, niin tuliko missään kohtaa semmoinen olo, niin kuin, että jos tämä kertaa näin vaikeaa, niin mitä tässä repimään, kun voitto on kuitenkin jo tulossa? Ei, että en mä missään vaiheessa miettinyt, etteikö mä vetäisin ihan täysin, että kyllä sen siinä lopussakin näkyy, että kun tungin ne 4 takoa siinä viimeisten sekuntien aikana suuhun, niin kyllä mä täysiä yritin ihan koko ajan. Ja en missään vaiheessa aikonutkaan lopettaa. No nyt sitten pokaali on kädessä siinä ja mestaruus on ansaittu ja Amerikan matka tulossa ensi vuonna. Minkälaisia ajatuksia toi jo herättää? En mä sinne kisaturistiksi lähde, että sanotaanko, että jos top 4 pääsee, niin siinä on tyytyväinen. Voittoa en tietenkään voikaan yrittää edes tavoitella, mutta realistista olisi siihen 4 parhaan joukkoon, eli lähemmäs 80 takoa vetästä naamariin. Niin, ja pitääkö sinne lähteä nyt sitten ennakkoon jo vähän leirille vähän paikallisiin oloihin totuttelemaan tai muuta? Joo, totta kai, että paikallinen ilmasto on erilainen, missä pitää totutella syömään ja silleen, että kyllä sinne pikkasen ennakkoon pitää mennä. Aikaerotkin on kuitenkin. No miten tätä nyt sitten juhlistetaan? No, huomenna menen töihin, että ei tätä hirveästi juhlisteta, että kovaa treeniä vaan ja tietenkin saatan pari kaljaa juoda tänä iltana, mutta se on siinä oikeastaan. Ja heti kisan jälkeen niin sä menit kuitenkin syömään, mistä moinen? No tuolta tarjottiin mulle ilmaiset ruuat ja ei niinku vatsalaukku ollut kuitenkaan hän täynnä, niin mikä siinä, kun tavoitteena oli päästä syömään tosta munkkia, mutta sitä ei enää ollutkaan siellä tarjolla, niin syötiin sitten siitä tollanen pulled pork leipä. No eli tässähän se nyt nähtiin sitten, että kun Suomen mestaruus on taskussa, niin heti on selkään taputtelijoita ja onnittelijoita. No niin, kyllähän niitä on, mutta tulehan siitä ihan hyvä fiilis vaan, että toivottavasti sais vielä Las Vegasiin jonkun mukaan sieltä tuolta Heinolasta, niin se kyllä kruunaisi kaiken. Hyvä, että osataan olla ylpeitä.